Lehdistötilaisuuteen Lahti Basketball ja KTP tänään railakkaasti ottivat yhteen. Paikalla Lahden valmentaja Kristian Palotie, Topias Kuukkanen, hauska nähdä jälleen. Kuin myös Darko Mihailovic ja Jaden Taylor. Welcome. Aloitetaan pelaajista. Topias, kuten sanoin, oli hauska nähdä sinut vanhassa kotisalissa. Hyvin löytyi vielä korirenkaat. Kyllä. Tai niiden sisus. No niin, juuri näin. Joo, kyllä. Hyvin se löytyi, mutta eipä tästä pelistä ihan hirveästi niinku muita positiivisia asioita pysty niinku henkilökohtaisesti ottaa mukaan eikä joukkueena. Hävittiin kamppailupelaaminen mun mielestä aika niinku huolestuttavalla tavalla ja annettiin vastustajan niinku avainpelaajien tehdä niitä asioita, mitä he haluaa tehdä ja sen vuoksi hävittiin aika rumasti. Mitä valmentaja Palotie oli painottanut ennen ottelua, mihin asioihin hän pyysi teitä kiinnittämään erityisesti huomiota? No yksilöistä Jaden Taylor varsinkin niinku isoin niinku pääpaino meidän puolustuksessa ja hän teki 25 ja oikeastaan kun katsoo statseja, niin kaikki ne pelaajat, ketä haluttiin ottaa pois, niin onnistui tänään ainakin niinku hyvällä tasolla, jos ei kiitettävälläkin tasolla. Silloin on vaikea voittaa, vaikka mekin heitettiin joukkueena ihan hyvin ja niinku ajoittain jo hyökkäyspelaaminen oli ihan jees, niin ei riitä. Hyvä, kiitos Topias. Kysymyksiä? Ei. Kiitos Topias. Otatko Jaden vielä? Jaden Taylor, welcome, congratulations for the win. Thank you. Personally, you had a great game today. One poster dunk, which you already enjoyed. What do you think made KTP better today to win the game? I think we just wanted to get the monkey off our back. You know, we're coming off 3 tough losses that we obviously feel like we should have won. And, you know, the standings is kind of coming to an end right now, so we know what we got to do. And together we came out and got a win tonight. Okay. Kysymyksiä Jadenille? Okay. Thank you. Kiitos Topias. Kiitos. Kristian Palotie, tuttu ääni meidän olohuoneesta ja varmaan monen muunkin. Mikä sun mielestä tänään teki KTP:stä paremman joukkueen ja niin, että voitto jäi tänne kotiin? Mikä ei tehnyt heistä parempaa? Niin monta asiaa, mutta ehkä niinku painottaa semmoinen niinku aloitteellisuus ja reaktionopeus asioihin. Et se oli niinku se suurin erottava tekijä näiden kahden joukkueen välillä ja toi heidän 16 hyökkäyslevypalloa meidän 4, niin kyllähän on tehnyt silloin paljon asioita itse hyvin ja me ollaan tehty meidän standardeille pitkin persettä. Siinä on se brutaali fakta ja yksi syy, miksi meidän hyökkäyslevypalloihin päästy oli se, että meillä oli aika paljon ei kovinkaan monen syötön hyökkäyksiä, jolloin asemat ei ollut optimaalisia, mutta ei me myöskään menty samalla ilkeydellä. Ja kyllähän tässä näkyy, että Sami Willoughby on ollut meille semmoinen käänteen tekevä pelaaja penkiltä ja nyt kun tuotiin pointti ja hänet nostettu tai pistetty kokoonpanosta pois takaisin Tim Pajulahteen, niin meiltä puuttuu semmoinen energia penkiltä ihan totaalisesti ja se niinku syö. Me ei olla sen karun vilpastappion jälkeen, niin ei olla saatu semmoista henkeä ryminää päälle vielä, mihin ollaan totuttu ja se on nyt ehkä isoin asia, mihin tässä täytyy fokusoitua ja saada semmoinen niin kuin ymmärrys taas siitä, että me voitetaan vain ja ainoastaan silloin, jos me tehdään kovempaa työtä kuin vastustaja. Meillä ei ole niin hyvä joukko ja me pystytään ihan vain ilmestymällä paikalla niin voittaa juuri ketään tässä sarjassa. Kysymyksiä? Kiitos. Congratulations, Darko, for the win. Like Jaden said, you had to get the 8 out of your backs, so to say. Tough losses, and it was a very important win, thinking about going to the top 6. Yes. Your thoughts about the game? Why you were the better team today? I think it can be like today like many reasons, but I think like the main thing like for us, on one hand like we came in like with the right like attitude of understanding like where are we right now like in the rankings and what we actually need to do like to if you want to make the top 6. The other thing, like I mean, says like a lot if James and Williams scored both like single digit, and I think like we understood that like very well. What we need like to do like on the defensive end, like to slow down like those guys.
I think like what like the free imports like of Lahti had just like 2 days ago, like all like 20 plus like games, and we knew that like that if we allow them that will be a very hard like and very tough evening like for us. We did a good job like on that. Yes, some other guys like filled in like who can like shot like the ball well. Peltonen shot like the ball well, but that was like something in that moment like that we lived with, considering we didn't want to like let those guys like go, and I think like did a good job like on executing like what we actually talked about like before like the game, and that brought us to You won the rebounds today. Yes, yes. Quite easily. Was that something you were concentrating before the game as a team? that's something like we've been concentrating before the season. Like I think like we have been like the whole season long a very good like rebounding team. Like what is it like top 2, top 3 like in the league like on the offensive like glass. It was indeed like something that we again like refreshed in this week, but more so because like of our like defensive transition like principles, like to not have Lahti wants like to play like fast. We didn't want to like allow them like to for it like to be like a running game. The offensive rebound is like a big part like on that one, and then we actually got like a good. Those offensive rebounds are like secondary. Like the first idea is actually like to slow them down and not allow them like to run like the other way. Bjorn Riley was more aggressive today Yes. as far as shooting more than he's been Yes. usually. Yes. Is that something you've been talking to him about? Of course, we've been talking like to I mean always like to players like, and I say like I mean like Bian had already like previous games where he got like a good like amount like of shots. Today he has been like aggressive. We've been like talking to him in general, and he's young, like he came like from college and so on, like in general about like him like being like more decisive, like not like being like too thoughtful about like his decisions, not like overthinking like certain situations. I think like gotta mention there like Jesper like as well, like because the Jesper like where is it like 2 or 5 like from the 3-point line also had like situations where he like straight away like also wasn't like overthinking, and that was also something we talked like to the team in general about, and then like today also we shot like the ball. Okay. And your next game is next Friday? Lapua like next Friday. Next Friday. Christian, teen seuraava peli. Ensi viikon keskiviikko ja kotona vastassa. Hetkinen. On Kataja viimeisenä, meillä on siinä välissä Ukia. Sitten meillä on se jengi, jota Karhu pelaa huomenna. Hirveän hyvä kysymys. No niin, ei se mitään. No. Se on joku joukkue kuitenkin. Joo, joku siinä keskikastissa. Okei. Ei pysty muistamaan. Oliko Darkolle kysymys? One question. Okay, go ahead. You had 6 players who scored more than 10 points. Yes. It's very good. I mean, like when a team like executes like as a team, then that's also like what happens. Like we kind of like expected like from our guys. Like obviously, Hannes is like a big piece like for us. Like gets like a lot of like attention like inside. Like that's also like what we want to create. That's also what we actually created, in my opinion, already. Like in Kauhajoki, like when we played, like just weren't like shooting as efficient as we were like today. But that allows like some spaces, like especially like on the perimeter, like for some guys. Okay. Kouvot oli vastassa. Kouvot, kiitos.